meille erittäin innokas kilpailija, joka ei muuten ikinä nähnyt, että miltä tämä koko ohjelma missään näyttää. Hänellä ei ole mitään käsitystä. Juha Mieto, ole hyvä ja astu sinne pelialueelle. Täältä tullaan, huutaa jo vihreä joukkue. Eipä siinä mitään. Loistava suoritus, täyden kympin suoritus. Miltä se tuntui? No kiitos kuule oikein hyvältä ja täytyy sanoa, että en ole liki enkä kaukonäköinen, ei edes hilpannut, että kuinka suuria reikiä te yleensä tuonne laitatte. Miltä se tuntui toi suoritus? No kiitos kyllä ihan reellisesti, ei tarvitse edes kehua, niin tuntuu kyllä pirun hyvältä. Ja ennen kaikkea se, että kun mä näen, että se on kohdalla, pikkusen tarttoo jo vähän niin kuin nostaa voiton merkiksi ja se ilme kertoo, jota suoritus oli, että itsekin olin tosi tyytyväinen.